Sisustussaagan on modernin ja perinteisen sisustamisen erikoisliike, joka tarjoaa asiakkailleen sisustusyksityiskohtien aistikkaita yhdistelmiä. 154-öinen toimipisteemme sijaitsee Ulvilan keskustassa Friitalan vanhan nahkatehtaan tiloissa. Olemme kunnostaneet ja sisustaneet persoonallisen tehtaan miljööseen sopivan myymälän, josta sinäkin saat sisustusideoita poimittavaksesi. Liikkeessämme on laadukas valikoima suomalaisia, pohjoismaisia sekä eurooppalaisia design-huonekaluja ja valaisimia, joista tunnetuimpia italialainen Kartell, suomalainen Doctor Design ja monia muita. Mallistostamme löytyvät myös trendikkäät tapetit, kankaat, sisustustekstiilit, pienhuonekalut sekä sisustus- ja lahjatavarat. Lisäksi saat meiltä entisöinti- ja sisustuspalvelut. Tule viihtymään kauniiseen ja persoonalliseen myymäläämme ja hakemaan vinkkejä omaan sisustustarinaasi.